Kello on nyt vähän vaille 9 ja me ollaan täällä Asmanin kanssa iltatarkastuksella. Asman on 4 kuukauden ikäinen Keski-Aasian koira ja tarkoituksena olisi, että se kesällä kulkisi lehmien mukana laitumella ja pitäisi pedot pois pihapiiristä. Iltatarkastuksella yleensä katsotaan, että kaikilla on ruokaa edessä ja muutenkin asiat kohdillaan. Nyt meillä on poikimassa hieho ihan lähiaikoina, niin sitä pitää myös seurata ja varmaan ensi yönäkin joudutaan käydä sitä katsomassa. Huomenna onkin sitten viimeinen osa emännänpäivä sarjaa.